teille kysymys. Mikä Opelin motto? Das Auto. Mä yhdessä aikaisemmassa jaksossa kerron tässä Opelia ajaessa Opelin moto, mutta se ei päässyt ikinä lopulliseen videoon. Niin mikä on Opelin motto? En tiedä, kerro. Das Auto. Ei oo, kun se on Volkswagen. Ei oo. Onhan. No ei varmaan. Onhan. Nyt meni, nyt se kootit ihan täysin. No niin, tässä tuli tämmönen pienimuotoinen kiista siitä, että minkä automerkin motto on tälle saksalaisittain Das Auto. Niin nyt aksenttia enemmän. Niin, nyt me tarkistetaan se seuraavaksi. 2010-luvulla ainakin Volkswagenilla on Das Auto. No 2000, mutta nyt on 2017. Ei täällä. No mikä on Opeli? Opelilla slogani. Fresh thinking, better cars. Opel aina luotettava nyt ja tulevaisuudessa. Wir leben Autos. No niinhän minä sanoin, Wir leben Autos. Siinä sanoit Das Auto. Se on ihan eri asia. Sama kieli, mutta eri asia. Opel käytti Das Auto -mainoslogania vuosina 65-73. No niin. Mut siitä on 50 vuotta. Niin, no sä oot vähän nuorempi kuin minä. Mä oon 2010-luvulla elän ja sä elät tuolla 60-70-luvulla. Hei. Perinteet kunnia kuitenkin. No mutta silti kyllä tää nyt on, eletään ennemmin tässä päivässä ja sanotaan, että kyllä se nyt Volkswagen on ennemmin kuin Opel. Volkari tuli siinä perässä. Mähän sanoin, että se on Opelin alkuperäinen slogani. Höpö höpö, ei ruveta nyt keskustelemaan. No siellä luki tästä. Niin. Se on 65 käyttänyt joo, sitä. Joo, kultainen 60-luku. Sinä et olisi elänyt silloin, saatikka minä. Mut mä oon lukenut historiaa. Mä enemmän panostan tulevaisuuteen.